Tervetuloa Tuusulaan Krapin puistoon. Täällä Krapin kesäteatterissa valmistaudutaan juuri Täydelliset häät -farssin ensi iltaan, joka on kesäkuun alussa. Itse näyttelen siinä sulhasta, joka hääaamunaan herää vieraan naisen vierestä, ja siitä ne kiemuret ja kommervenket sitten lähtee liikkeelle eikä jännitä hellitä ennen kuin loppumetreillä. Keski-Uudenmaan teatteri, joka on tämän esityksen takana, on toiminut täällä Krapin puistossa jo yli 20 vuotta kesäteatterin parissa. Ja Keski-Uudenmaan teatteri viettää muutenkin 25-vuotisjuhlavuottaan, joka huipentuu syksyllä sitten Skavabölen pojat-näytelmään Tuusulan uudessa Moniossa. No olisiko ehkä joku toinen, jonka sä haluaisit nainen? Suomalaiset on tunnetusti kesäteatterikansaa ja meilläkin on esitys monelle perinne pitkältä vuosien takaa. Niin kannattaa varata paikka meidän kanssa viihtymään ja hauskaa pitämään ennen kuin loppuu kesken. Oikein lämpimästi tervetuloa!